transitti. Siellä on ihmisen hyvä olla. Jep. Laitetaan tohon liukuoveen vähän verhoilua. Eli siihen tulee ikkunan ympärille tulee vielä vähän peitelevyä. Samoin tohon ja ton muovin päälle. Eli noin metalliosat pannaan piiloon. Ilmanvaihto jytisee siellä. Tässä on sen verran vähän sumuttamista, että lasketaan tuon ilmanvaihdon varaa, ettei tarvii hirveästi hönkäillä liimaa. Tökätään tuonne ylälaitaan kiinni ja katsotaan miten se rupeaa siihen asettuu. Siellä on pari. Tossa on oven kahva, se on otettu irti. Saadaan pujotettua se sinne väliin. Ja sitten tuolla on toi liuku ja siellä on joku johto. Niitä mä rupean irrottaa. Mä teen siihen jotkut viilot vaan, mistä mä saan sen siihen ympärille aseteltua. Kangas sujahti oveen. Vähän tosiaan pari hankalaa paikkaa. Se oli oikeastaan pahin tuolla ja sit kun ei vitti ovea irrottaa, niin aika ahdas rakolaitella noita. Eli siellä on nyt kangas menee tiivisteen väliin. Antaa sen siinä nyt vähän jysähtää ja sit rimmaillaan nätisti tohon tiivisteen kylkeen se raja siinä. Leikellään sillä aikaa nämä ikkuna-aukot ja tähän nämä pari aukkoa yritetään löytää semmoset rajat sieltä, ettei jää sitten paneelialta mitään paistamaan. Ikkunassa se on helppo ja tossakin kun ottaa 5 milliä tonne taitteesta niin sanotusti. Pistin ovipaneelin takapintaan tollasen folion. Tää on sitä Bilteman 15 egen foliohässäkkää ja suojaa se ainakin säteilyltä ja elektromagneettisilta pulsseilta. En tiedä onko hyvä idea, mutta on näitä huonoja ideoita tullut ennenkin. Mut sillä mennään. Toinen sivuovi alkas olla noin päällisin puolin niinku verhoiltu. Mulla on vielä tää reunojen trimmaus tossa kesken, mutta muutenhan tää alkaa näyttää aika hyvällä. Tätä ikkunan ympärillä olevaa peitepaneelia olisi ehkä pikkusen pitänyt pienentää, kun täällä on nyt jo kaksi kerrosta huopaa välissä. Se on pikkusen semmonen pinkeä, mutta nätisti se siihen istuu. Katsotaan toisella puolella, jos siitä sit raapastaa vähän pois. Siinä olisi kattoprojekti aluillaan, eli nämä vanerisoirot, ne on niittimuttereilla kiinnitetty tohon kattopalkkiin ja tässä on nyt vasta tämmönen alustava sovitus menossa. Sinne nyt tulee väliin sitten se Bilteman alumiininen lämpöeriste hässäkkä. En tiedä mitä siitä tulee, mutta kokeillaan. Jonkun verran oli töitä näiden soirojen kanssa, kun siinä on toi aurinkokenno tuuletin ja sitten noi kattoikkunat, niin piti tehdä tommoset vähän spessummat sliceit siihen, että sen saa sit sen luukun ja venaympäristö jotenkin järkevästi paneloitua. Mutta sellaisella mennään. Kattorimotus ole aika hyvässä mallis.
toi mun pitää vielä kiinnittää. Mä luultavasti paan ton poikkiriman vaan sit jotain tälliin sinne väliin ja liimalla tonne kattopeltiin. Se on muuten hyvin hankala kiinnittää. Ja täällä on tosiaan nämä leikkaukset näille aukoille. Peräpäässä sama juttu, tää poikkirima pannaan liimalla tänne kiinni. Lähinnä vaan ettei se räpsätä ja tärise ajaisi. Sitten kattopanelointi tulee tonne sivuun, sinne mä vedin kans liimalla vaan riman, se nyt on siihen vaan mallattu ja kunhan se vähän jäsähtää, mä paan pikkusen siihen vahvikeliimaukset vielä. Näihin väleihin tulee sama juttu ja sitten näihin muovisiin koteloihin luultavasti täytyy samalla systeemillä vetää. Niihin tulee sitten verhoilukangas vielä päälle noihin kiinni. Aurinkopaneelin asennus, eli pannaan SolarFamin 150 wattinen sinne katolle, eli tommonen joustava hyvin ohut paneeli, niin sillä kokeillaan. Katolla ei hirveästi tilaa ole, niin joutui tämmöiseen 200 sen olisin halunnut, mutta tähän joutui tyytymään, niin se sopii hyvin tuohon länttiin, minkä mä suunnittelin. Aurinkopaneeli liimattu siihen. Tosiaan kun tässä Transitin katossa tällaisia muotoja jonkun verran ja peräpää on mulla täynnä noita luukkuja ja ilmanvaihtoa, niin oikeastaan ei ole kuin tää läntti, mihin just sopii tää 150. Ja sitten tuossa edessä on tommonen pieni, mutta en mä siihen rupea laittaa. Mennään tällä yhdellä ja jos nyt sit tarvii, niin katsotaan jotain semmoista erillistä vaikka irtopaneelista lisäksi, mutta uskoisin, että se riittää, koska auton akulla saadaan myös ladattua hupipatskua. Kuvailu meinaa unohtaa, kun tästä taas alkaa innostumaan, eli sinne on kattopelteihin pistetty vähän foliohässäkkää ja nyt on menossa niin sanotusti välikaton foliointi, eli sinne jää ilmatila tonne väliin, missä ilma kiertää ja kosteus kuivuu. Siinä on yksi kappale jo noita riukuja vedetty tohon paikoille ja ilmankierto tulee siis tuolta pään kautta, eli siellä on reijät mistä se imee sit flekti ilman tuolta katon läpi. Siinä on foliot nytten ja muutama kattoblankki laitettu siihen aikaa menee pirusti tämän katon kanssa sähräämiseen, mutta seuraavaksi voitaisiin tonne pieni pala verhoilukangasta, niin sit saadaan toista laitaa ruveta nykimään. Siinä on tämän päivän askartelu ja vähän väriä laitettiin pintaan. Toi on Tixin puuöljy, se on sävytetty olikohan toi sävy joku kajo, tommonen vähän niinku sinertävä harmaa. Ja siihen vielä sipasen toisen kerroksen, kunhan se kuivahtaa. Ei varmaan taas ole vaimon mielestä sekään hyvä, mutta tämmöistä ADHD-mieltä se rauhoittaa kivasti. Ja täällä auton puolella niin latasin eilen ton katon ton kattorimotuksen valmiiksi ja nyt sinne on lamput heitetty. Siinä on tusinan verran noita ledituikkuja ja sitten jää lisäksi vielä tietysti nämä auton omat tavaratilan valot, jotka on jotenkin ajasti ohjattuja, että kun lyö oven kiinni, niin ne aika äkkiä siitä sammuu sitten, mutta hyvät kulkuvalot siinä, kun avaa oven, niin on vähän alkuun siinä. Täytyy pikkusen johdotushommaa vielä laskeskella, ettei tule liian järeellä vedetty. Liian pienet piuhat, nehän on tässä pienjännitepuolella vaarallisia, mutta
ei sitä kannata överiskään vetää. Siellä on nyt 1,5 toi koko hahmotelma tonne. Mulla tulee tohon kohtaan tulee katkaisijat valoille, mä laitan ne 2 kenttään, sit mä luultavasti samaan syöttöön pistä siihen yhden USB-laturi. Ehkä täytyy katsoa, jos 2,5 vetää sieltä sulaketaululta siihen ja sitten 1,5 noin haarotukset valoille. Mutta täytyy tosiaan vähän sitä pohdiskella. Mutta luulis valojen riittävän, että siellä on hyvä nukkua, kun on riittävästi valoa. Vai miten se nyt näiden kanssa meneekään? Sähköhommat nyt kähti tänään hyvin eteenpäin. Eilen asentelin noin lamput ja tänään on laitellut johdotuksen sinne lamppuihin sekä kaikkeen muuhun mitä tänne nyt tulee. Eli jos lähdetään tuosta takanurkasta, niin tohon mä laitan USB-laturin ja 12 voltin ulostulon, sinne menee 4,5 millinen piuha, niin kestää vähän enemmän ottaa. Ja sitten se on kohtuu pitkä veto. Tänne toiseen nurkkaan tänne tulee USB-laturi ja lukuvalo. Eli semmoinen pieni varrellinen. Joo, tosiaan tonnekin tulee lukuvalo, mutta eihän niitä kaikkia käytetä, niin se otetaan yhdestä vedosta. Sitten mulla menee nämä aurinkokennosysteemit vaihtoon, koska mä en usko, että se ajaessa se skuupi pitää vettä, siihen tulee vähän toisen näköinen. Ja sitten mulla on hommattu siihen pari tietokoneen tuuletinta, erittäin hiljaisia. Ei nääkään nyt ääntä pidä, mutta sitä varten tulee 3 johdinta. Se on semmoinen joku pulssi ohjattu, niin saa nopeutta säätää. Kaksi sellaista, niin sillä hitaimmalla teholla noin 40 milliampeeria nappasi ja täysille kun ruuvas, niin 170 taisi olla milliampeereet mittarissa, eli hyvin pieni ruokasi. Ja tonne tulee 4,5 virransyöttö, sinne tulee 2 painonappia valoille, eli ne on 2 kenttään laitettu, noin 6 lamppua omassa kentässä ja sitten tämä peräpään 6 lamppua omassa kentässä, eli 12 valoa tämmöiseen pikkukoppiin riittää, mutta itse asiassa noissa oli hyvin miellyttävä valo, kun mä niitä testailin, niin ei ole sellaisia, että ne pistää silmään, eli siihen 2 painonappia ja 1 USB latauspiste, ja täytyy nyt vielä sovittaa siis kylkipaneeli siihen ja katsoa, etteinkö mä siihen erillisen levyn palan, mihin mä upotan ne napit ja sen USB, vai lyönkö mä suoraan siihen levyyn. Se olisi tietysti huollon kannalta helpompi, että siinä olisi erillinen. Mutta sen enempää tähän peräpäähän ei tule sähköä. Sitten tuolta tulee tietysti tuolle lämpärille ja sitten sinne rakennetaan yksi 12-volttinen, en tiedä mihin mä joudun sen kylmälaukun laittaa, mahdollisesti siihen penkin päälle, jos se tänne väleihin sovi, mutta sellaista. Sinne ne on laitettu teipillä kiinni kaikki, ettei ne ajaessa räpsätä ja ropise. Ja siitä jatketaan sitten huomenna.